Sí, no es Ash, Ash es como que. Uy, au. Ehkä yritti tekas. Se on sellainenkin kolteri ja naa. Siinä oli vekemmin. Mitä? Hui! Tuo oli aika kovaa puuta. Tuuli mylly. Oi, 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 kriittinen. Sinne. Menisikö? Ai. Suha. Meniskö? No, Peggy me hui. No sinne. Siinä oli muuten melkein kriittinen. Geelillä. Geelillä alas. Kyllä se entisestä jotain oppii.